Oi sinä kaikkein armas, ristiin naulittu, Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaista syntistä ja katso puoleeni laupeuttasi silmiin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa ja ryöväriin ristiin. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntejä, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisi.
ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Jeesus sanoi, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Rukoilkaamme. Herra Jeesus, elämän leipä, sinä annat itsesi meille pyhässä ehtoollisessa. Me kiitämme sinua tästä lahjasta. Hiljennä meidät edessäsi ottamaan vastaan ruumiisi ja veresi sakramentti ja muistamaan kärsimystäsi ja voittoasi. Suo lunastustyösi kantaa joka päivä hedelmää elämässä. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Kuulkaamme Jumalan pyhää sanaa Mooseksen kirjasta. Herra sanoi Moosekselle ja Aaronille Egyptissä. Tämä kuukausi olkoon teille kuukausista ensimmäinen. Aloittakaa siitä vuoden kuukauden. Sanokaa Israelille, tämän kuun 10. päivänä ottakoon kukin perheen pää karitsan, yhden karitsan perhekuntaa ja taloa kohti. Jos jonkun perhe on liian pieni syömään karitsaa kokonaan, hän ottakoon lähimmän naapurinsa kanssa yhteisen karitsan sen mukaan, montako tarvitaan karitsan syömiseen ja paljonko he jaksavat syödä. Eläimen tulee olla virheitä. Vuoden vanha uros, ja se voi olla lammas tai vuohi. Kukin pitäköön sitä kuukauden 14. päivään saakka. Ja jokainen Israelin yhteisöön kuluva teurastakoon karitsansa iltahämärissä. Ottakaa sen verta ja sivelkää sitä oven pieliin ja oven kamanaan. Niissä taloissa, joissa karitsaa syödään. Syökää liha sinä yönä, syökää se avotulella vahdettuna, happamattoman leivän ja karvaiden yrttien kanssa. Syödessänne teille tulee olla viitta vyötettynä, kengät jalassa ja sauva kädessä, ja teidän on syötävä nopeasti. Näin vietetään pääsiäistä Herran kunniaksi. Sinä yönä minä kuljen läpi Egyptin ja surmaan Egyptin jokaisen esikoisen, niin ihmisten kuin eläintenkin. Minä, Herra, annan tuomioni kohdata kaikkia Egyptin jumalia. Ja veri olkoon niiden talojen merkkinä, joissa te olette. Sillä kun minä näen veren, menen ohitsemme. Minä kuritan vain egyptiläisiä. Eikä tämä vitsaus satu heille. Tästä päivästä tulkoon teille muistopäivä. Viettäkää sitä Herran juhlana. Pitäkää tämä ikuisena säädöksenä sukupolvesta toiseen. Parhaat
rakkaat ystävätkin. Kuka katsoakaan kestää tuota veren tahrimaa, joka ristiään pois rahatietä pitkin. Katsokaa. Miten paljon ihmisverta tämä maa on juonutkaan, verta Jumalan, joi hiekkaa Golgatallaan. Ja sen pyhän veren tähden minä tänään elässään, minun syntini on kätkössä sen alla. Sanaa Paavalin kirjeestä korinttilaisille. Eikö malja, jonka me siunaamme, ole yhteys Kristuksen vereen? Ja eikö leipä, jonka me murramme, ole yhteys Kristuksen ruumiiseen? Leipä on yksi, ja niin mekin olemme yksi ruumis, vaikka meitä on monta, sillä tulemme kaikki osallisiksi tuosta yhdestä leivästä. Thank you.
Lapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät: minne tahdot meidän valmistavan sinulle pääsiäisateria? Jeesus sanoi: menkää kaupunkiin. Hän neuvoi, kenen luo heidän oli siellä mentävä, ja käski sanoa tälle: opettaja sanoo, hetkeni on lähellä. Sinun luonasi minä syön pääsiäisaterian opetuslasten kanssa. Opetuslapset tekivät niin kuin Jeesus oli käskenyt ja valmistivat pääsiäisaterian. Illan tultua Jeesus kävi aterialle 12 opetuslapsensa kanssa. Heidän syödessään hän sanoi: totisesti, yksi teistä on kavaltava minut. Murheen vallassa he alkoivat toinen toisensa jälkeen kysellä: Herra, en kai se ole minä? Jeesus vastasi heille: minut kavaltaa mies, joka syö samasta vadista kuin minä. Ihmisen poika lähtee pois juuri niin kuin kirjoituksissa hänestä sanotaan, mutta voi sitä, josta tulee ihmisen pojan kavalta. Sille ihmiselle olisi parempi, ettei hän olisi syntynytkään. Silloin Juudas, hänen kavaltajansa, kysyi: Rabbi, en kai se ole minä? Itsepä sen sanoit, vastasi Jeesus. Aterian aikana Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumi. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa, antoi heille ja sanoi: juokaa tästä. Tämä on minun veri, liiton veri, joka kaikkien puolesta vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Ja minä sanon teille, tästä edes en maista viiniköynnöksen antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon uutta viiniä teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Laulettuaan kiitosvirren he lähtivät öljymään. Matka ja eväät kuuluvat aina yhteen.
1960-luvun pitkillä perhematkoilla istuin taunuksessa yhtenä kolmesta takapenkkiläisestä. Luotettiin kotitekoisiin eväisiin. Jostain syystä noina aikoina ei ollut niin kiire kuin nykyään. Eväitä ei syöty autossa. Pysähdyttiin. Katettiin eväät kassista levähdyspaikan pöydän. Istahdettiin penkki. Vanhemmat joivat termoksesta kahvia. Ja me takapenkin lapset mustaviinimarjamehua oransseista vuohunkeista. Ruisleijien välissä oli eenokkuusta. Syötiin eväät. Sitten jatkettiin matkaa. 1990-luvun pitkillä perhematkoilla istuin talvotin etupenkillä ja takapenkillä istuin kolme lasta. Luotettiin kotitekoisiin eväisiin. Joskus jo virenojan kohdalla takapenkiltä alkoi kuulua kysellä, joko syödään evät. Mukavaa ajankulua tuo eväiden syöminen autossa. Ja me vanhemmat joimme termoksesta kahvia ja lapsille annettiin villimelua. Oli vaalealeipää jarrupiista ja niiden välissä oli kinkkua ja emmentaalia ja keksejäkin. Oli ja rinkeleitä ja rusin. Syötiin eväitä. Matka jatkui. Matka ja eväät kuuluvat yhteen. Tämän kiirastostain raamatun kertomukset viittaavat kahteen matkaan ja kahteen ruokailuun eväiden ääneen. Ensin kuulimme Arton lukemana toisesta Mooseksen kirjasta ja sitten äsken Matteuksen evankeliumista kertomusta. Juutalaiset viettivät ja viettävät pääsiäistä Egyptin orjuudesta pääsemisen muistuksena. Keskeinen tekijä juhlassa on pääsiäisateria. Aterialla tarjottiin ja tarjotaan avotulella paahdettua karitsaa, happamatonta leipää ja karvaita yrtteitä. Kuuntelitko ruokailuohjeet äsken? Syödessänne teillä tulee olla viitta vyötettynä, kengät jalassa ja sauva kädessä ja teidän on syötävä nopeasti. Näin vietetään pääsiäistä Herran kunniaksi. On kyse matkaan lähtiöiden eväistä, matkalaisten aterioista. Viitassa, kengissä, matkasauva valmiina, syödään nopeasti, sillä on kiire eteenpäin. Orjuuden maasta kohti vapautta. Eväät ovat tuota matkaa varten. Ruoka ravitsee. Tielle lähtee. Varsinainen ruokalaji oli ja on virheetön karitsa. Kyseessä oli uhriateria. Leipä oli ja on happamatonta, koska Egyptistä lähdettäessä oli niin kiire, ettei leipätaikinaa ennätetty kohottaa. Kitkerät yrtit muistuttivat ja muistuttavat orjuuden kitkerästä mausta. Jeesus ystävineen liittyy viimeisellä ateriallaan oman kansansa pyhään historiaan. Tälle juhla-aterialle he olivat kokoontuneet sinä päivänä, jota me kutsumme kiirastorstaiksi. Siinä on meillä toinen matkalaisten evästauko ruokapiste.
Tuo ystäväjoukko ei nimittäin syö kenenkään osallistujan omassa kodissa, vaan vieraassa kaupungissa vuokratiloissa. Vieraita hekin olivat ja vain matkalaisia. Satunnaisia kulkijoita satunnaisessa pysähdyspaikassa, josta matka taas jatkuisi. Niin kuin lukemattomat juutalaiset ennen heitä ja heidän jälkeensä, Jeesus ja ystäväjoukko syövät eväät tulevaa matkaa varten. Sillä ruualla on menneisyyteen viittaava tarina, mutta ennen kaikkea se antaa voimia tulevalle matkalle. Evankeliumi kertoo meille, minne tie vie. Laulettuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Sinne matka jatkui, tie kulki eteenpäin, ja Jeesus tiesi jo tien suunnan. Hetkeni on lähellä. Öljymäellä, Getsemanen puutarhan yön pimeydessä, Jeesus kohta aterian jälkeen rukoilee. Siitä hän kertoo tuolla sivuseinällä oleva kirkkomme vanha alttaritaulu. Ystävät nukahtavat, yksi heistä pettää ystävänsä ja lopulta kaikki jättävät Jeesuksen yksi. Tämä tien suunta piirtyy meidänkin silmiemme eteen tämän messun lopussa. Jeesuksen tie vie yksinäisyyteen ja pimeyteen. Mutta Jeesus näkee tien vievän vielä siitäkin kauemmas, isän valtakuntaan asti, taivaan juhlapöytään. Mitä tärkeämpi matka, sitä tärkeämpi huolehtia eväistä. Mitä vaivalloisempi matka, sitä iloisempaa on löytää levähdyspaikka. Jokainen meistä on matkalainen, oman elämänsä matkalla, jonka kestoa tai vaiheita emme tästä eteenpäin lainkaan tiedä. Sen tiedämme, mitä takana on. Se on usein raskas matka. Evästä tarvitaan. Ensimmäisiä kristittyjä kutsuttiin Herran tien kulkijoiksi tai sen tien kulkijoiksi, sillä sellaista kristityn elämä on, liikkeellä olemista, matkan jatkamista. Matkalla olija jättää jatkuvasti jotain taakseen ja kurkottaa tulevaa kohti. Matkalaisen katse on suunnattu eteenpäin. Hän ei etene selkä edellä pelokkaana menneeseen tarrautuen. Olemme matkalla. Kirkko, seurakunta on matkalla oleva Jumalan kansa, vaeltava Jumalan kansa, joka kulkee tästä maailmasta kohti taivaallista isänmaata. Olemme yhdessä matkalla, emme yksittäisillä omilla poluillamme. Satunnaiset levähdyspaikat ovat tervetulleita, mutta pysähtymisen jälkeen matka taas jatkuu. Jotta jatkaisimme, tarvitsemme hyvät eväät. Ja juuri siksi me olemme tänään yhdessä kirkossa. Olemme elämän matkan evästauolla. Tällä aterialla Jeesus itse tarjoutuu uhrattavaksi pääsiäiskaritsaksi.
muita uhreja ei enää tarvita. Osallisuus häneen riittää meillekin. Pöydässään Jeesus ottaa leivän ja tarjoaa, ottakaa ja syökää. Hän ottaa maljan ja sanoo, juokaa tästä. Näin tehdessään hän murtaa ja paloittelee elämänsä meille. Sinun puolestasi. Ehtoollisella, syntisten matkaevästauolla Jeesus antaa meille itsensä ja elämänsä. Ja hän lupaa vielä muutakin. Vaikka matka jatkuu, emmekä tiedä minne ja miten ja kuinka kauan, niin matkallamme on päämäärä. Päivä, jona Jeesus itse palvelee meitä taivaan juhlapöydässä, Isän valtakunnassa. Silloin ollaan perillä. Pöytä notkuu. Juhla jatkuu. Kiitetään. Nousemme tunnustamaan omaksemme sen uskon, johon meidät on kastettu. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas suonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen, ja iankaikkisen elämän. Esirukouksena me laulamme ja rukoilemme vanhan esirukouksen, joka on virsikirjassa numero 718. S tarkoittaa seurakuntaa. Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, pyhä väkeväs, pyhä kuolematon, armahda meitä. Me rukoilemme sinulta sielumme pelastusta, seurakuntasi leviämistä yli koko maan piirin, kaikkien uskovien yhteyttä, suojelustasi tälle huoneelle, ja kaikille, jotka tänne tulevat, sinun mielesi mukaisia paimenia ja sielun hoitajia. Henkesi synnyttämää elämää sanan ja sakramenttien kautta. Kuule meitä laupias, Herra Jumala. Anna rauhasi sydämiimme ja koteihimme. Nuorisolle voimaa vaeltaa sinun tietäsi. Rauhaa maailman kansoille, oikeutta ja vanhurskautta maan päälle, viisasta johdatustasi tasavallan presidentille, siunausta ja varjelusta maallemme ja kansallemme, kaikkia elämämme tarpeita. Kuule meitä laupias, Herra Jumala.
tukesi ja apusi sairaille. Pelastus hädässä ja vaarassa oleville. Kestävyyttä niille, jotka kärsivät uskonsa tähden. Armollista läsnäoloasi siellä, missä suru ja kärsimys asuu. Anna autuaalinen kuolema ja riemullinen jälleen näkeminen pois nukkuneiden rakkaittemme kanssa. Kuule meitä, laupias Herra Jumala. Hänelle, kuninkaitten kuninkaalle, joka rakastaa meitä ja on päästänyt meidät synneistämme verellään. Olkoon ylistys ja kunnia ja kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Seuraavan virren aikana kannetaan kolehti. Kolehti menee tänään yhteisvastuukeräykselle ja vuonna 2024, eli tämä yhteisvastuukeräys, sen aiheena ja teemana on nuorten elämänhallinnan ja mahdollisuuksien edistäminen. Oh,
Hän kesti loppuun saakka kiusaukset ja kärsimykset pelastaakseen meidät pahan vallasta. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Thank you.
Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antaja. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaa, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välille. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestaan. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressä, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt. Ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiin. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa. Sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikki valtias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Kiitos sinun henkesi kanssa. Jumalan kaaritsa, jota kannat maailman synteen. Kulmata.
Tulkaa, ottakaa vastaan Kristuksen ruumis. Tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä. Ehtoollisella on pyydettäessä saatavana myös gluteenitonta leipää ja alkoholitonta viiniä. Ojentaa koskettamaan.
Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Juudas, joka kavalsi Jeesuksen, poistui pimeään yöhön kesken aterian. Me sammutamme nyt Juudaksen kynttilän. Rakas taivaan Isä, sinä annoit poikasi uhriksi meidän puolestamme. Me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jossa saamme syntien anteeksi annon, elämän ja autuuden. Pidä meidät Kristuksen omina elämässä ja kuolemassa. Tätä rukoilemme hänen kärsimisensä, kuolemansa ja ylösnousemisensa tähden. Kun Jeesus oli vangittu, kaikki opetuslapset pakenivat ja jättivät hänet yksin. Me sammutamme myös muiden opetuslasten kynttilät. Psalmista 22. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Minä huudan sinua avukseni, mutta sinä olet kaukana. Jumalani, minä kutsun sinua päivisin, mutta sinä et vastaa. Yöt kaikki huudan saamatta rauhaa. Sinä olet pyhä, sinä olet kuningas. Sinulle soivat Israelin ylistysvirret. Sinun ovat turvanneet isämme ennen. Sinun he turvasivat ja pääsivät suojaan. Sinua he huusivat ja saivat avun. Sinun he luottivat, eivätkä pettyneet. Mutta minä olen maan mato, en enää ihminen. Olen kansani hylkäävä, ihmisten pilkka. Kaikki ilkkuvat, kun minut näkevät, pudistavat päätään ja ivaavat minua. Hän on turvannut Herraa. Auttakoon Herra häntä. Herra on hänen mieltynyt. Pelastakoon siis hänet. Herra, sinä minut päästit äitini kohdusta ja annoit minulle turvan äitini rinnoin. Syntymästäni saakka olen ollut sinun varassasi. Sinä olet ollut Jumala, Jumalani ensi hetkestä alkaen. Älä ole kaukana nyt, kun hätä on lähellä, eikä kukaan minua auta. Sonnien laamat piirittävät minua. Villit piisonin härät minua seuraavat.
kun raatelevat pedot he uhkaavat minua. Kuin karjuvat leijonat kita ammulla. Voimani valu maahan kuin vesi. Luuni irtoavat toisistaan. Sydämeni on kuin pehmeää kahaa ja sulaa rinnassani. Kurkkuni on kuiva kuin ruukun siru. Kieleni on tarttunut kitalakeen. Maan tomuun sinä suistat minut kuolemaan. Koirien lauma saartaa minut. Minut ympäröi vihamielisten piiri. Käteni ja jalkani ovat runnellut. Ruumini luut näkyvät kaikki. Ilkkuen ne katsovat minuun. Jakavat vaatteeni keskenään ja heittävät puvustani arpaa. Herra, älä ole niin kaukana. Anna minulle voimaa, riennä avuksi. Pelasta minut miekoilta, pelasta henkeni koirilta. Pelasta minut leijonien kidasta. Pelasta villihärkien sarvista. Silloin minä julistan nimeäsi. Veljilleni, ylistän sinua seurakunnan keskellä. Ylistäkää Jumala ja Herran palveli. Jaakobin suku, kunnioita häntä, palvele vavisten Israelin kansaa. Ei hän halveksinut heikkoa, eikä karttanut kurjaa, ei kääntänyt pois kasvojaan, vaan kuuli, kun huusi, sinua minä ylistän seurakunnan keskellä. Sinun palvelijoittesi edessä lunastan lupauksen. Köyhät syökööt ja tulkoot kylläisiksi. Herraa etsivät, ylistäkööt häntä. Olkoon teillä voimaa ja rohkeutta iän. Muistakoot maan kansat tämän teon. Ja kääntykööt hänen puoleensa. Kumartukoot häntä myös vieraatkaan heille. Sillä Herra on kuninkuus. Hänen valtansa alla ovat kaikki kansat. Vain häntä kumartakoot maan mahtavat. Hänen etensä langetkoon kaikki, jotka maan tomuun vaipuvat. He eivät voi elossa pysyä, mutta ne, jotka heidän jälkeensä tulevat, saavat palvella Herraa. Kertovat hänestä lapsille. Ja vastedes syntyvälle kansalle he julistavat Herran hyvyyttä, sillä hän on tämän tehnyt. Käy yrtti tarhassa polku,
Amen.